Mä asutan täällä Kurikan Oppaanmäellä osuuskaupan vanhassa myymälässä, joka on rakennettu mun paapalle osuuskaupaksi 50-luvulla. Ja myös mun mummu piti postia tässä samassa rakennuksessa aina 80-luvulle asti. Mä muistan esimerkiksi lapsena sen, että kun tuossa ei enää ollut sitä myymälää, niin mä juoksin aina mummun työ postiin ja yhdessä sitten odotettiin postiautoa tulevaksi iltapäivällä. Siis mä oon perinyt puolet tästä talosta ja sisarini kanssa yritettiin tätä myydä huonolla menestyksellä. Ehkä talon koko ja omituisuus vaikutti asiaan ja sitten mieheni Tommin kanssa päädyttiin, että eiköhän me pidetä tämä suvussa. Me asuttiin aluksi tuossa postin puolella remontin ajan ja sitten muutettiin tänne myymälänhoitajan puolelle. Ja sitten Leevi-poika ilmoitti 7 vuotta sitten tulostaan ja oli hieman koomista, että meillä oli 500 neliötä katon alla eikä pikkupojalle omaa huonetta, niin lainettiin sitten vielä tuonne ylämakasiinin puolelle. Me ollaan löydetty tuolta varastoista ja välikokeista vanhoja esitteitä ja mainoksia. Ja niitä edelleen pulpahtelee vielä silloin tällöin täältä esiin. Että eihän me tästä tietenkään mitään museota haluta tehdä, että tämähän on meidän koti. Mutta kyllä me halutaan tuoda kuitenkin vielä sitä osuuskaupan historiaa jotenkin esille.